Ei tässä okas. Päivän sankari. Kuinkas tässä? Ei se mitään. Pitääksä jonottaa? Tietenkin. Onks sulla kaljaa? Onpa kaljaa ja viinaa. Mä haluan kaljaa. Ota kaljaa vähän. Tyyri. Mä oon ihmeessä. Sikana oksen nosta. Ei kai mun kenki. Kamera pyörii. Meni nyt pois sen käden kanssa. Ajan, don't try this home. Ei vittu. Vaivarin sun jälkeen sillä ei ole kaverit näin. En edes tunne, kun vittu on jäänyt. Mä oikein hauska alias on, niin se ei voi sanoa sen. Mä oikein vaan pääsi itse asiassa tuolla lähtiä. Vittu. Mä oon oikeasti tää niin vihaisesti. Ei mitään etsiä. Sun takia tässä. Tää on pitkä päivä, sä tää on pitkä päivä.
usein olemattoihin kävellyt. Ja menneitä usein tätä syylä. Levere sun jälkeen. Moi, moi. Hei. Säkin saa nukkua täällä kuin ilmaiseksi. No niin, loppu tosiaan mulla joku piuolo paskana ja pökkus käsi. Mikä? Se koira tulee syömään. Tiedätkö miksi se koira haukkuu? Se haukkuu sua. Se haukkuu sua. Se yrittää vaan päällä. Se haukkuu sua. No niin. Miksi sä oot niinku ruma? Kevyt hyvyys. Yrjön kevyt synkki. You are the skinny right now.